Kaikki varmaan ihmettelee, että mikä kanava tää oikein on. Ja silleen. Mutta siis, tää on Lollipop Pet Shops. Ja tänään mä ajattelin kuvata tämmöisen aloitusvidin, jossa mä näytän mun uudet petsit. Ja niitä on siis 7. Joo, eli tänne vaan. Okei, eka petsi oli tämmönen. Haisunäätä. Täällä on glitteriä tässä. Ja täällä tämmönen reikä. Ja LPS lukee tossa. Eli toi oli eka petsi, minkä mä sain. Sitten tässä on toka petsi. Tää on feikki. Täällä on sinne magneetti. Tää on siis tämmönen sisilisko. Seuraava on tämmönen sammakko. Tämmönen. Täällä on reikä, eikä luo LPS. Sitten on siis tämmönen persialainen kissa. Täällä on kans glitteri, koska mä sain nää mun kaverilta. Ja silleen. Sitten tässä on tämmönen. Voi hitsit. Tässä on. Se oli nää mun sähläilyt, eli tässä on tämmönen petsi. Tää on näistä kaikkein hienoin, ja tää on mun eka lumihiutale silmäpetsi. Hetkonen. Mä luulen, että tästä puuttuu jotakin. Enkö mä sanonut, että niitä on 7? Kyllä muuten sanon. Ja niin niitä olikin 7. Ja niitä oli äsken vain tuossa 4. Odottakaas pieni hetki. No joo, nyt. En löytänyt niitä muita petsejä. Nyt me siirryn tänne lohikkoon. Auts. Joo, eli siis nyt mä oon siirtynyt tänne lohikkoalueelle. Ja nyt mä voisin kertoa vähän tietoa tästä mun kanavasta. Eli siis tänne ei tuu kepparivideoita, vaikka tykkäänkin keppareista. Toiseksi tälle kanavalle, koska mulla on siis 2 kanavaa, niin tälle kanavalle ei ole tulossa hirveästi sarjoja. Ja 3. asia, kuvaketta mä en aio ottaa, koska mä vaihtaisin sen kuitenkin turhan usein, niin mihin semmoista kuvaketta tarvii. Ja siis te nyt varmaan ymmärsitte millainen kanava tää on, ja moikka, muistakaa tilata. Ja kysykää kysymyksiä Q&A:han, jonka aion tehdä ehkä vielä tänään.